kutensa, ja niitä pitää aina täysmääräisesti käyttää, mutta niin pääsääntöistä ja todistettu tuomio on ihan yksi ja yhteinen asia, sosiaalidemokratian asia. Ja tänä päivänä se, miten me pysäytämme tämän hyvinvointivaltion rapauttamisen, alasajon, siitä seuraavan eriarvoisuuden kasvun, se, että meillä on kasvava määrä ulosyötyjä ihmisiä ja kasvava turvattomuus, joka koskee muitakin kuin näitä kaikista heikommassa asemassa olevia.